sujuvasti siirryttiinkin ihan seuraavaan, joka on viimeinen aihe, joka on nyt aukkosähkö. Ja siihen liittyen meillä on oma kysymyksemme. Ja se tulee esittämään Petra Klipsevski. Elikkä olen Playgreen Oy:stä ja 2010 perustettu yhtiö. Olen itse ollut mukana aurinkosähkön puolella nyt puoli vuotta. Aiemmin sitten taas sit bioenergian puolella 15 vuotta. Kaikki mitä tässä te puhutte, ne on totta ja erilaisista energiaratkaisuista. Mutta se mitä aurinkosähköön, niin me ollaan nyt asennettu 6 000 asennusta. Ja se trendi on mennessä eteenpäin. Se missä me ollaan Suomessa, niin varmaankin johtuu ennakkoasenteesta. Eli Saksa on jo tiinenä siinä. Eli Saksa on täynnä aurinkopaneeleita ja siellä tuotetaan sitä. Tietenkin ongelmana on aina ylituotanto, mutta kyllä kesälläkin sähköä tarvitaan ja kivihiilellä sitä tuotetaan. Täälläkin alueella on tuotettu, eli aurinkosähkö tulisi siihen hybridiksi yhdeksi mukaan. Ja sitä kautta on pitkälti myöskin Euroopassa vapautetaan verokäytäntöä ja estämistä yksityinen, ettei yksityinen voisi sitä pistää verkkoa, niin kuin Santeri tuossa sanoi. Eli ihan yksityinenkin voi laittaa pienen voimalan katolleen. Eli ajatuksena siinä, että jokaisella omakotitalossa yrityksenä ynnä muuta olisi pieni voimala ja se tuottaisi sitä sen sijaan, että se toimitetaan sitten isosta yksittäisestä. Eli taas tähän tullaan tähän energian vapauttamiseen ja yksilötason sähköenergian tuottamiseen. Toinen on paneelistille, mitä te tiedätte sähkö- ja aurinkosähköpaneeleista ja sen kannattavuudesta. Eli kuinka tuttu se teille sitten on ja tässä on paljon tullut arvailuja. Ja tietoakin varmasti hyvin paljon, niin nämä oli mun kysymykset. Ja vielä yksi anteeksi kysymys. Miten Turun kaupunki, miten te tulevaisuuden päättäjänä ajattelette, että Turun kaupunki voisi sitten olla osana tätä, että kun omistaa kiinteistöjä, Turun kaupunki omistaa yhtiöitä, jotka käyttävät sähköä paljon, niin miten te haluatte edistää, että se on sitten mahdollista? Kiitoksia. Tässä on monta asiaa, koetaan muistaa osa niistä. Se ala, missä mä just teen, on kysyntäjohtoisia resursseja, eli kulutusta, mikä menee pois päältä tässä tapauksessa sähköverkon häiriötilanteissa. Ja meidän firma tekee käytännössä enemmän rahaa, mitä enemmän meillä on tuuli- ja aurinkovoimaa, koska se on ennustettavuus tuotannossa huononee, jolloin on enemmän häiriötilanteita. Eli me tarvitaan niin toisiamme. Mä ajattelen peukkuun ylös, meidän firma tekee enemmän rahaa, että me teemme aurinkopaneelita. No ei vaan. Tässä on periaatteessa yleinen pointti, että tarvitaan kokonaisvaltaisia ratkaisuja, koska aurinkovoima tuottaa aurinko paistaa, ja sitä ei voi muokata sen mukaan, että milloin me halutaan keittää kahvit tai laittaa teollisuudessa myllyn päälle. Et tarvitaan ajattelumalliin se muutos, eli pienet tuottajat pääsee mukaan, mutta pieni tuottaja pitää olla ymmärrys siitä periaatteessa riskin lisääntymisestä sähkön tuotannossa, kun se tulee pelkästään ilmasto-olosta riippuvia tuotantomuotoja. Sitten päästään tähän kannattavuuteen, niin mä itse asiassa googlailin tätä tänään korjaamaan vähän, että mä haluan tietää olla oikeassa, että nykyisellä sähköhinnoilla oikeastaan on 15 vuotta, jos ei ota tukia mukaan, että aurinkovoiman rakennus periaatteessa maksaa tästä takaisin. Olenko väärässä vai ihan metässä vai oikeassa? Joo, se on ihan miten se haluaa laskea, eli lasketaanko elinkaari tavalla, mutta olet oikeassa. Eli se on 12-15 vuotta tämän hetkisen hinnan ilman tukia jo. Mutta elinkaariajattelu tavalla tietenkin sitten tulee vähän erilainen laskuyhtälö. Joo, tämä oli mitä mulla oli sanottavaa. Okay. Joo, no siis mulla on se näkemys aurinkopaneeleista aurinkosähkötuotannosta, mitä tässä aikaisemmin puhuin, eli esimerkiksi että näitä yksityisiä hankintoja, paneelien hankintoja pitää tukea ja just se, että pitää tehdä yhteishankinnoin, niitä pitää tehdä julkisiin rakennuksiin ja erityisesti semmoiset virastotalot ja päiväkodit, koulut, mitkä toimii päivisin, niin niissä se olisi kaikista järkeä, mitä rakentaa aurinkopaneeleja. Ja siis sekä julkisiin rakennuksiin pitää tehdä näitä ja sitten näitä yksityisiä hankintoja pitää tukea. Ja tosiaan kannatan ihan täysillä tämmöisiä vapaan energiaverkon ratkaisuja myös, että sen voi sitten myydä sen oman sähkön sitten taas sinne. Ja toivon, että tosiaan tässäkin on mun mielestä se, että pitää laittaa lisää resursseja, että
tutkimiseen ja kehittämiseen, muuten mahdollisuuksia ei saada parannettua. Joo, palaan taas tuonne Härkämäkeen, jossa oli ilo käydä tutustumassa. Siellä tehdään, muistaakseni siellä on 9 kerrostaloa ja niin tehdään allianssimallilla kaikkiin. Täydellinen peruskorjaus nyt viime syksynä oli noin puolet valmiina. Siellä on yhteen taloon tehty koko seinä aurinkopaneeli. Mun mielestäni tämä on ihan kannatettavaa, että tämmöisen ison peruskorjaus remontin yhteydessä tällä hetkellä voidaan käyttää aurinkopaneeleita. Mutta sen sijaan niiden asentaminen muuten saattaa olla vähän rahojen heittämistä hukkaan, koska mun käsityökseni aurinkopaneelien kehitys on niin nopeaa, että kannattaisi vähän katsoa, miten ne kehittyy muutaman vuoden kuluessa. Tähän aurinkosähköenergia-asiaan mä keräsin vähän dataa, että saadaan vähän niin kuin tilastoja tähän asiaan. Et ensinnäkin voidaan vähän katsoa, että sehän on hyvin riippuvaista, että missä päin se on, että paljonko aurinkotunteja on. Tässä on pari esimerkkiä. Suurin määrä mä löysin tuosta Juma-kaupungista, mikä on lähellä Meksikon rajaa. Siinä on aurinkotunteja vuodessa 4000. Turussa on noin 1800 aurinkotunteja. Ja luultavasti aurinko on säteily vielä voimakkaampaa siellä Jumassa. Siinä on rakennettu sähkövoimalaitos, teho 290 megawattia. Voi vertailla Loviisaan, mikä on noin 500 megawattia. Siinä tuotetaan 740 gigawattuntia viime vuonna siinä voimalaitoksella. Se ei ehkä sano niin paljon, mutta jos vertaillaan, että mikä per neliö saadaan energiaa, se on noin 74 kilowattuntia per neliö. Mikä vastaa Suomessa omakotitalon vuosikulutus on noin 10 000 riippuen mallista, jos on lämpöpumppuja noin 10 000 kilowattuntia, eli 134 aurinkopaneelipinta-alaa riittäisi, jos koko vuoden energiakulutukseen hallitaan. Et aika tehokkaaksi on mennyt. Kiinassa on rakennettu 850 megawattinen voimalaitos, eli noin kuin Olkiluoto nykyiset reaktorit tehostaa. Toisaalta yleensä noin 25% ainoastaan tehosta saadaan hyötykäyttöön, koska aurinkoisia päiviä ei ole jatkuvasti ja on yöaika myöskin. Mutta se mielenkiintoinen tuossa Kiinassa, että hyvin laaja projekti, siinä yhdistetään myöskin tuota vesivoimaan, eli tarkoitus on se, että todellakin Kiinassa saadaan nolla hiilidioksidipäästö energia aikaiseksi. Sitten jos vähän vertaa vielä näitä eri energiamuotoja, että investointipankit laskee, että paljonko maksaa niin kuin se energiamuoto, eli sillä tavalla, että mikä on se koko elinkaaren kustannus jaettuna siihen koko elinkaaren tuotettuun energiaan, niin hallintahan energiaa saa vesivoimasta. Sitten nykyään, sen takia, koska hinnat on tippuneet aika reilusti, niin aurinkosähkö on aika hyvin, jos otetaan vähän vertailulukuja. Tässä on nyt, ne riippuen siitä lähteestä, ne vähän eroaa. Vesivoima 20, tuuli 32, aurinkosähkö 46 tässä, mutta siinä on hyvin suuri ero. Eli jos pistetään nämä normaalit pienasennukset pientaloihin, niin sitten aurinkosähkö on 138 hinnaltaan, kun taas isot installaatiot, kuten tämä Kiinan on siinä hinnassa 46. Eli halvempaa kuin hiilivoima, mikä on 60, halvempaa kuin ydinvoima, mikä on 97. Ja sitten kallein tällä hetkellä tämän listan mukaan on tämä dieselvoimalaitos, mikä on yleensä tällainen vain tasausvoimalaitos aurinkoenergian rinnalle. Mutta tästä näkee aika hyvin, että kyllä maailman tilanne on muuttunut aika paljon. Yksi Fortumin edustaja sanoi, että meillä on maailmassa se hauska tilanne tällä hetkellä, että energia on rajattomasti tänä päivänä. Se energia ei oikeastaan mikään ongelma,
No ongelmia tietysti edelleen on. Ja ongelma yksi on se, että se energia pitäisi siirtää oikeaan paikkaan. Niin kuin kesällä meillä on ihan riittävästi aurinkoenergiaa, mutta se pitäisi saada käyttöön talvella. No Saharassa on aurinkoenergiaa läpi vuoden. Sen pitäisi siirtää jotenkin tänne Suomeen. Sinne on kyllä rakennettu järjestelmiä siihen, mutta se ei ole ihan helppo asia siirtää se energiamäärä tänne Suomeen. Mutta taas, tavallaan energia on ihan kuinka paljon, mutta haasteita, teknisiä haasteita edelleen on se, että miten se saadaan oikean paikkana oikeaan aikaan. Joo, jos ymmärsin kysymyksen oikein, ja viimeinen kysymys oli, että miten tukisin päättäjänä aurinkopaneelien käyttöä kaupungin rakennuksissa esimerkiksi, niin käytännössä vastaus on, että tukisin sillä, että teetettäisiin selvityksen siitä, kannattaako niitä tehdä ja onko siinä mitään järkeä. Ei sitä oikeastaan tässä niin kuin ilman tämän tärkeämpää tietoa pysty ottamaan mitään kantaa. Ja mitä tulee kannattavuuteen, niin siinä tosiaan muistuttaisin, että siinä on kaksi eri asiaa. On tämä niin kuin rahallinen kannattavuus, joka varsin ilmeisesti tänään Euroopassa niin on jo todella hyvä, mutta sitten on myöskin tämä niin kuin ympäristöllinen kannattavuus. Että täällä ruvetaan sillä rajoilla, että ei ole mitenkään selvää, onko se niin suuri ympäristöteko, että sitä voisi suurena ympäristötekona mainostaa. Tämä vaatii lisää selvitystä. Joo, tässä on keskustelu aikana tullut vähän ilmi, että lisäselvitys tarvitaan. Tietysti tässä on aika iso muutto ja se, että miten tuo hyötysuhde tulevaisuudessa kehittyy näissä järjestelmissä. Sitten miten meidän tuonne energiaa parastavat järjestelmät, mikä on nyt kynnyskysymys aurinkoenergiassa, niin miten se kehittyy. Niin en mä niin tässä valossa ihan hirveästi olisi valmistuta muuten tukemaan kuin aiemmin mainitun selvityksellä. Ja jos katsotte näitä Jerkerin papereja tuossa, niin vaikuttaa enemmän siltä, että se on sitä kannattavampia mitä isompia laitoksia on. Sanotaan, että Turun kuntatasolla, niin ilmeisesti se ei sit olisi kovin kannattavaa laitella näitä esimerkiksi talojen katolle. Joo, tuossa on aika monella nämä selvitykset on semmoisia, mitä olisi hyvä tehdä, mutta tuossa nyt jos ajatellaan, niin siellä on alan asiantuntija, he laittelee niitä koko ajan, niin on tiedossa, että ketä niitä haluaa laitella ja yrityspuolella ainakin tällä hetkellä, kun se 40% tuki, niin niitä kasvamassa määrin laitetaan koko aika näitä aurinkosähköä tuonne saaristoon ja tuon muualle, niin siellä on todella paljon näitä aurinkopaneeleita ollut jo käytössä vuosikymmeniä, niin kyllä se siellä ainakin on ollut kannattavaa. Ja yksityisellä puolella mielestäni kaikki, ketkä haluaa laittaa, niin ilman muuta pitäisi, jos haluaa niihin sijoittaa, niin sitten sijoittaa, jokainen kansalainen tekee oman päätöksen, mutta sitten julkisella puolella asia on ehkä vähän eri, että mielestäni se on julkisella puolellakin ihan jees, että jos sille saadaan 5% tuotto ja laina saadaan 2%, niin ilman muuta niitä voidaan laittaa, kunhan ne on esteellisesti siistejä eikä vie paljon pinta-aloja. Siis tarkoitan, että tuommoiset katot ja julkisivut ja muut on käytettävissä, mutta en käyttäisi sitten taas näitä isoja peltoja tai muita alueita sitten niiden peittämiseen.